Morjesta morjesta ja kaikille tervetuloa katsomaan Pustataan koodarin videota, näin sanottuna. Tää oli vittu tätä mikkiä. Mielenkiintoinen matsi. Me oltiin 10-levy aula ja Vihu oli tommonen 4-levy, ihan sama tulkoalas. Ja me saatiin niin tukkaa niin perkeleesti. Ja mä nyt olin aika varma, että Vihu vetää seteillä ja ei siinä mitään, mennään katsomaan demoa. Me oltiin 10-levy aula, Vihu oli 4-levy aula, me saatiin vissiin 13 4 turpaa ja meikä otti 4 fräkiä ja motivaatio meni, mutta käydään katsoa demoa. Miltä näyttää? Miltä näyttää matsi? Ei siinä sen kummempaa. No niin, nyt ollaan sitten täällä demon edessä ja nähdään nämä kauniit, upeat statsit, mitä meikäläinen täällä näyttänyt. 4 fräkiä ja 16 kuolemaa oikein loistanut tässä matsissa ja Vihulla tosiaan oli tämmönen kuin Papa Luiki, suomalainen hullu osu, ja hän ei tietääkseni kyllä vetänyt seteillä, että hän vaan oli hyvä. Pitäisi varmaan pelaa vähän Faceittiä hänen pikkasen enemmän, sillä hän on 5-levy vai 4-levy. Ja en tiedä, miten perkeleessä se oli noin hyvä, että hän on taitava, mutta tämä Dominic Toretto, niin tää tässä niinku epäilyttää. Tämä tässä epäilyttää kaikista eniten tässä mittelössä, että tätä kaveria voitaisiin mennä vähän chiigaamaan tarkemmin. Ja tässä mielenkiintoista on se, että hänellä tosiaankin löytyy täältä uspia ja printstreamia ja sen sellaista kivaa. Toi Dessu Playskin vielä. Että ihan hyvä invi. Lähellä jopa 1000 € on invi hänellä, että toivotaan, että tää on nyt ihan paskapuhetta, mitä mä tässä katoin ja mietin, mutta ei vaan jotenkin usko. Crosshair placementti on kyllä niin lattiassa oli tuossa alkuun, että vähän kyllä ihmeellinen tapa, että tuollaiselle hävittiin, että tuossa vähän kyllä katsottiin tonne B-saitille lattian lävitte jostain syystä. Kai toi on ihan normaalia tohon mennä tolla lailla, ei siinä mitään ihmeempää. Nyt tässä on sitten tää Dr. Burger. Aika äkkäinen kuti, laaki. Haju oli, että tuossa kulmassa on esimerkiksi Epleä houdannut paljon paskaakaan heti suoraan tuohon kulmalle. Ja radiostakin meinas kyllä löytää aika hienosti kyllä vielä ton fragin. No ton nyt kuuli ihan selkeästi, että tossa ei nyt mitään ihmeellistä ollut. Joo, siinäkin kuultiin ihan selkeästi. Nyt tulee 3 fragin erä, joten katsotaan tää tilanne. Miten toi tähtäin on lattiassa? Kattokaa nyt tätä näin. Ei herranjestas. Vähän mielenkiintoista on kyllä. Joo. Kyllä. Aika hyvin sitä seinällä vitte kateltiin kyllä ja tähtäin oli kyllä suoraan kropassa. Muuten kyllä toi crosshair placementti on aivan lattiassa, siis niinku tähtäin on lattiassa. Mutta sitten kun Vihu on jossain paikassa, se nousee siihen pään korkeudelle, levitetään ja suoraan siihen. Pieni haju on kyllä vielä tällä hetkellä. Joo. Joo. Siis toi tähtäin on lattiassa, näettekö? Ja tässä kohtaa se nousee ylös, kun se näkee... kun mä oon tuolla seinän takana. Joo. Mites tässä kohtaa sitten? Joo. Mikä tää on niinku tää tähtäimen idea? Miksi se on noin lattiassa? Miksi tää pitää tähtäintä noin lattialla? Siis kattokaa. Sitten Tero tulee tuolta ja aivan täydellisellä ajatuksella kattoo ja ampuu selkeä. Hyvä invi tällä jätkellä. Inventori on kyllä hyvä. Sieltä löytyy Asimovia jokaiseen aseeseen.
Sitten siellä on Dessuplacea, siellä on agenttiskinia, ei ole tietenkin puukkoa eikä hanskoja, mutta kyllä tää aika lähellä 1000 € tän kaverin invi on. Tilalailla. Katsotaan tää tilanne. Sieltä tullaan shiftipohjassa. Ei ajatella ollenkaan, että avattaisiin ovea ja tapettaisiin tuolta vihua. Joo. Tämä tilanne. No jos se kuulee, että sieltä tulee vihu. Oli kyllä taas tähtäin aivan suoraan minussa tuossa, että mielenkiintoista. Mielenkiintoista. Kyllä mä laittasin niinku, että mä oon 95% varma, että tää äijä vetää VH:lla skinit päällä. Mulla on aikamoinen varma. Aju siitä. Mites tässä? No ei tossa kyllä ollut mitään ihmeistä. Katsotaan tää 3 tapon erä. Mikä toi crosshairi? Miksi toi on lattiassa? Miksi se laittaa tähtäimen lattiaan? Joo. Joo. Kyllä mä sanon, että Dominic Toretto ansaitsee reportin kyllä itsellensä. Ja ansaitsee myöskin, että menettää skininsä. Ei siinä sen enempää. Joo, eihän tää kaveri mikään selkeä koodari ollut. Mutta mä vaan ihmettelen, miksi on tähtään tällä lailla tässä. Sitten kun vihu tulee tuolta, niin se nousi, teki tällaisia liikkeitä koko ajan. Sitten se meni täällä näin näin ja sit päähän että vähän hävettää että miten mä voin hävitä. Siinä oli tällaisia asioita tosi paljon. Ja sit just sitä, että kun mentiin B-saitille, niin se katto tossa noin, että okei, tonne meni 4. Tuolla on vielä 1. Niin käypäs tästä hakemassa sen. Pam! Sen jälkeen lähdettiin sit sen B. Siinä on semmosia pieniä asioita, että ne voi olla myöskin sattumaa, mutta kyllä se, että tasoero pitäisi olla paperilla se, että kaveri on 4-levy ja sitten me ollaan 10-levyjä ja meillä on 3000 elosia pelaajia pelaamassa perseilemässä tuolla, mutta kuitenkin eihän se voi olla niin, että joku 4-levy vetää oikeesti 3-4 koodella ja hakkaa vaan tuolla. Et kyllähän niinkin voi tapahtua, mutta se on hyvin epätodennäköistä. Olen minäkin voittanut kovia pelaajia, kun vetää suonta näin sanotusti, mutta mellinen matsi. Kyllä mä sanoisin, että me ollaan boostattu Torette pelaaja. Se on ihan varma. Ei muuta. Se oli siinä. Ja ylipäätänsäkin tommoset, että on skinit ja nää, niin ne ei enää merkkaa periaatteessa. Et ihan hyvin voi vetää kyllä hyvällä invillä setit päällä. Että eihän ne semmoset ostetut koodit, niin siellä yhdellä sivulla, niin en viitti sanoa mikä, mutta eihän Valve niitä huomaa. Ainakaan vielä. Toivottavasti saataisiin tästä pelistä pelattava varsinkin muulla tavoin kuin sitten menisi sitä Faceittiä. Että mun mielestä on kiva, että Premieria grindata enemmän ja näin poispäin. Toivottavasti tää CS tästä pikkuhiljaa muuttuisi paremmaksi, niin kuin mitä se oli CSGOssa. Että CSGOssa niitä koodareita ei kyllä hirveästi tullut vastaan, mutta CS2 tuntuu, että niitä tulee yli puolet noissa 25 000-30 000 ratingissä, että jopa alemmassakin. Että minkä sille voi? Sellaista tää on. Ja yleensä ne on just tämmösiä silver-tason pelaajia, että ne niitä matseja voikin sitten voittaa. Että toikin olisi varmaan voinut olla ihan voitettavissa, mutta ruvettiin kyllä perseilemään siinä. Kyllähän on ajan tuhlausta vaan pelata tuolla noita matseja sitten loppuun. Että vaan lähtee heti suoraan menessä. Ei voi mitään.